Sitä on raskasta jo nyt. Tuossa ajelemassa taas vähän poikaen kanssa 125 husseja ja 85 KTM:ää ja lähdetään testailemaan. Ai että, pitkästä aikaa tavan puikoissa, niin on tää hienoa. Mulla näemmä toi pakoaukon tiivistä vähän vuotaa. Ei oo kavalla tullut pitkään aikaa ajettua ja nyt tosiaan vielä moottori lämmittelyy vähän alkuun. Tää on mukava ajella vähän tämmöisellä kolme hengen porukalla. Bussella vedetään keulaa ja 85 venaa jättää mut melkein. Tää on hauskaa tämmöstä pientä lämmittelyä. Syksyllä ajetaan varmaan paljon taas crossipyörällä, niin hyvä vähän lämmitellä. Eli kun en oo koko kesänä ajanut itselleni henkilökohtaisesti, se syksy on aina niinku crossipyöräaikaa. Eli silloin on mukava ajella, kun vähän viileempi, niin ei tuu kauhean hiki ja kesällä on niin paljon muuta ohjelmaa, niin ei aina ehdi. Tos vaan olis, pitäis vaan kerkeä vaihtaa vaihtaa. On kyllä niinku ihan unohtunut tässä kun ei oo ajanut pitkään aikaa. Hyvä olisi ainakin kerran kuukaudessa käydä, ei se oo sen kun vaan pyöräpakuja vetoja. Ois kavaa vaihtaa paremmat jalkatapit. Meinaa saappaa pysyä näillä tapeilla, aika olen niin kuluneet. Sit kun lähtee se, teettekö tatsi siitä ajamisesta, niin semmonen keskittyminen hermaantuu, niin on paha.